No niin, oikein hyvää iltaa täältä etusivulta Geocacherin pelistä ja täällä ollaan. Suomen sillat on tänään kartta ja tästä on otettu sitten linkki talteen, eli deskistä löytyy linkki. Sieltä painatte pelin käyntiin ja pelaatte sen alta pois ekana. Mutta joo, lähdetäänpä nyt pelaamaan, eli siltoja on kyseessä, niin joku tämmönen random silta sitten. Mä oletin, että kun kartan taso oli easy. Eli olisi tosi, tosi tavallaan tunnettuja siltoja. No tässä on voimala. No voimala homma. Oppa tuo hommia, mutta mikä tämä on? Ja sitten on Paari. Hyvä nimi, Paari. Mulla on Paari, sen nimi on Paari. Tässä lukee Nokia. Otamus ei kerro mitään, mutta Nokiahan on niinku kaikki sen nyt tietää. Eli Pirkanmaalla, mutta niin. Tänne on noin 10 kilsaa. Ei mikään tämmönen tässä ei ole. Paljon keskustassa tämä. Eli mietitään 10 kilsaa. Sä tällä alueella ehkä. Onko täällä jotain niinku ylityksiä? Nokian panima löytyy, missä tuskin on. Voiko se tämä olla? Ei, tässä on niinku Nokian renkkaa, teillä mitään kahvila ole. Mutta hei! Ei se kyllä... Ei. Onko se täällä? Hetkinen. Ensinnäkin minusta kyllä ei täsmännyt tuo. Tässä on toinen silta, joka tuo on niinku selvästi junaraiteelle, mutta tämä se muuten saattaa, mutta en ymmärrä mikä tämä tässä on, tämä pätkä. Uimaranta, niin no. Saakeli, se nyt tämäkään välttää, mutta se olisiko tuo Paari ollut tässä. Tullaan muuten tuo tien nimi. Satamatie. Kyllä se on tämä. Se on pakko olla tämä. Mitä tuo tiekin täsmää. Kadun nimi. Näyttää muuten hyvälle kalapaikalle tämä. Ei mikään eeppinen kalapaikka, mutta täällä varmasti oskalue täällä. Toki en tiedä mitä paljon tuo patoisten vaikuttaa, mutta on tämmöistä kivikkoa kaikkea mitä voisi olla kalue täällä. Aventia haukeja ainakin, mutta joo. Tämä kohta on niinku, se on tässä. Se on tämä tässä. Selvästi. Se on kyllä, se on vähän, se on niinku varmaan niinku yhdistetty tähän sit se niinku, että tuossa on tuo välistä ei oo kartassa. Mutta sieltä se löytyi. Eli Pirkanmaalla oltiin jo. Näin. Siuro kulju. Nokiaa. Jokaisen Nokiaa sitten on tuo. Vai onko? En tiedä. Voi silläkin mullekin kuulua, mutta joo. Mikä sitto tämä on? Tänne on taas meidän patoalue. No niin. Sitten kyllä. Enpä ole tämmöstäkään ennen nähnyt ees. Mutta täällä lukee niinku oliks näitä tavallaan infoja monttaa. Tää on niinku vaellusreittejä täällä. No veneenlasku paikka, olisikin vaan nähdä tuo kartta tuolta tai tuo. Täytyy noin oikeesti tiedä tämän perusteella missä ollaan. No, vaelluskohteet ei kertonut yhtään mitään. Varsinkaan tuo montta, niin... En ole ikinä tuommoista kuullutkaan kyllä. Pae tältä paikalta hetkessä, katsotaan löytyisi jotain. Okei, kieli on... Yksi kielistä ei ole ruotsin kieltä sekoitettu noihin kyltteihin.
Tämä vaikuttaa umpikujalle käytännössä. Mennäpä tänne päin. Laavu löytyy sieltä. Venelaskupaikka taas. Ihan kivan näköinen kohde, mutta... ei mitään käydä missä ollaan. Montta uimarantaa näyttää. Missähän tämmönen ois? Joku Saimaa voisi tulla mieleen, mutta sekin on niin iso järvi, että yritäpä sitten tämmönen pato löytää. Täällä ei oikeastaan niinku mitään ole sitten. Ja kuitenkin liikennettä tulee ihan kohtalaisesti. Ei oo ihan niinku kuollut paikka. Ei elää jäänyt tähän jumittamaan. Löytyy talojakin täältä. Ei liiku nytten. Tuolla on kylttejä, jes, hei, meidän on pakko mennä tuonne. Eli Montto, kesäteatterihommat, leirintäaluepaikka. Just. Päivärinne, Leppiniemi, ei kerro yhtään mitään, ei yhtään mitään oikeesti kerro. Ja tuo vahvistaa, että Montta on niinku tuo alue, joo. Mutta Oulujoki. Laakson golfi. Se on niinku kuuluisa golfikenttä. Mä oon kuullut sen. Tai no, en tiedä, onko se kovin kuuluisa, että golfia pelannut ikinä, mutta... tuo nimi kuulostaa tutulle. Joo. Eipä se oikeastaan muuta ole kuin Oulu sitten saatu vihjeeksi. Jotta selvästi ikään keskustassa ei olla. Joo. En mä niinku tiedä, missä golfikenttäkään sitten on täällä. Mutta tuo Laakson golfikenttä on, joskus on kuullut sen kyllä jossain ihan varmasti. Minuutti aikaa on, voi perhana. Nyt tähän kyllä ei saa täysiä pisteitä. Jos tämä Oulu seuraan saa hyvät pisteet, mutta ei saa läheskään täysiä kyllä. Edelleen sitä Monttaa yrittää saada tuonne. Selvästi tuo Montta on iso alue. Iso leirintäalue kautta vaelluskohde tämmönen. Joo, 30 sekuntia. Tekin että Montta en ole kyllä kuullut. Se on niinku outo, että mä ikinä sitä kuullut. Yleensä golfikenttä on niinku... ei se ihan keskustassa ikinä ole, kun se kuitenkin vaatii tonttia, niin... meidän veikkaus on tuossa keskellä. Joo, 26 kilsaa heitti, eli... oltiin niinku Muhoksella, okei. Okay. Niin, täällä on monta lohia, monta voimalaitos. No joo. Varmasti tosi tuttu paikka, ketkä täällä asuu, mutta mulle ihan niinku tuntematon paikka. Ihan nyt ihan eka kertaa kuulin tämän niinku monta oikeesti. En mä tiedä, missä golfikenttäkään täällä on. Tuolla se on joo. No, onko mä sitten ikinä tuotakaan kuullut, en tiedä sitten. Ja voi olla, että tuo niinku nimi on semmonen niin yleisen kuullut, että se kuulostaa tutulle. Mutta joo. No tässä on jo helppo tavallaan, tämä on helppo. Koska täällä on tämä silta. Tämä silta on aika monelle tuttu. Sitten tuolla niinku mäkitorni on tuolla. Ja kun tullaan tähän niinku niin... ja niin, eikö tämä Jyväskylä nyt sitten ole?
Vai aiko hetkinen? Vaikka onko tämä? On kai se. Mä mietitään se kohdasta Rovaniemeltä sitten. Täällä vielä varmistaa sitä varmaa. Niin aika varma on, mutta... Meillä pitää joku vihje saada kyllä. Ah joo, vaalimainoksia hei. Eikö mä mukaan tänne puolelle pääse? Jaa, no todella tulee joku kyltti vastaan. Ei tämä näin huono laatuinen tämä. No, tuo Oulaspaviljonkin kuulostaa tulle myös. Mutta niin, kahtokaa tää. Kyllä tämä niinku kuusi, niinku tuo Rovaniemi sitten on. Ei tämä mikään niinku saatana Lahti oo. Rupesikin miettimään, että niinku... Jyväskylässä saman näköinen siltä Jyväskylässä on. Mutta kun siihen tullaan siihen kaupunkiin, mistä mäkitorni on tänne lähempänä täällä päin. Ja tässä on niinku korkeita taloja on tässä rannassa. Ja mä ihmettelinkin, miksi mäkitorni on täällä päin. Eikö se mä sitten Rovaniemi sitten oo? Mutta nyt oliks mä sanonut tuo Rovaniemi myös ääne, että mä sitä niinku Jyväskylää. Vai sanonko mä Lahti? Mitä mä sanoin? En mä ite niinku jalta menti jees, mitä mä sanoin. Mutta, jätkän kynttilä, niin meillä on tässä jossain. Jos mä sanon Lahti, niin mä tarkoitin Jyväskylä alussa. Jyväskylässäkin mä voin vaikka kahtoa tältä. Ja se nyt hahmottaisi, että eikö tässä joku, niin tässä on silta myös. Tässä on vaan samantapainen tämä. Vaan samantapainen lähestyminen, mutta... No, mäkin tulin jossain täällä päin niinku. Se on niinku, se olisi niinku täällä, ei tuolla. Niin joo. Mutta. Onneksi voittaisin kahtoon vähän tarkemmin, että mä lähden veikkaamaan heti mikä tulee kannan mieleen, koska... Saattaa kostaa tulla itse varmaan luona. Nyt tavallaan mennään nyt väärään suuntaan, tuolle poispäin. Eli ollaan jossain tässä keskellä. No ei, 80 metriä heitti, no niin, GG. Tuossa on uimarantakin tuossa, joo. No miten, että se on joku motorilla uimaranta? Tää vittua. En tiedä kyllä, vaikka se on kuitenkin tiekin menee sitten. Joo, mutta se meinaa ääni lähtee. En oo kipeänä, mutta... Kuiva kurkko jostain syystä, tosi kuiva kurkko. Mikä tämä rinkula tämä ympärillä on? Ei tämä kartta on niinku niin helppo ollut, mitä se sanoo, että easy. Esimerkiksi se muhoskohta oli oikeastaan minusta vaikee. Tosissaan tuo niinku Rovaniemen tuon... Sillä kyllä niin moni tietää siitä tunnistaa. No joo, mennäpä nyt tänne päin, koska tuolla ei mitään viihettä varmaan ole. Ollaan ihan niin kuin maaseudulla täällä. Oh no, lähettiinkö me väärään suuntaan taas? Niin pääseekö tänne? Tämä on niin kävelytie ehkä. On tämä kyllä autotie tavallaan, mutta... Mitä hittoa? Okei, nyt me lähdettiin ehkä oikeaan suuntaan, joo. Vanha Markku. Kato, terve. Joku Markun juttu tuo sitten. Joku Markun juttu. Mennäpä nyt tänne isoa eteenpäin. 13 varilaa. Nyt kyllä tosi järjestää kuivaa kurkkua. Nyt tuntuu, että ääni lähtee kodan pois kohta. Mutta Kokkola. Se on niinku 50 kilsaa Jyväskylä tässä isossa välissä. Meidän pitää nyt zoomata vähän.
tämä tuo kaksi pois ottaa me kaksi pois takia tämän väliin. Tämä meni niinku... Niin voi olla. Emme välttämättä ollut tässä keskellä, mutta... Kyllä jos tässä ollaan sitten... Tällä tämä varilla onkin, mikä näkyy tuossa äsken, joo. Elikkäs. Ollaanko me tässä? Tässä joku riippuu siitä, kyllä se pakko mikä tässä olla. Me koitan välttämään täsmää tämä. Joo, se voi olla tuo kyllä. Siinä me oltiin ihan random paikka. Ikinä kuullutkaan tämmöstä, varilaa tai tämmöstä, mutta... On kiva, kivasti niinku tässä niinku tavallaan valtatien varrella. On kiva niinku paikka vielä tsekkaamassa ja ohi tuosta. Ei yhtä hoitu meidän kesää niinku tavallaan. Ootte ruonripillä tulla kesällä tähän vaan poikkeamaan, ei mikään huono paikka. Ihan nätin näköinen oli. No, nyt ikään kohta on tämmönen iso valtatie, moottoritie. Oulu-Kajaani. Mikä nyt tuossa paljastaa, missä ollaan, se on Raksila tuossa. Eli jääkiekkoihmiset ainakin tietää Raksilan jäähalli Oulusta. Eikö se ole kaupungin osakin myös? Elikkäs. Tämä on selvästi Oulu-kohde. Silta Oulussa, hetkinen. Onko tässä Raksila lähellä? Oh. Täällä on kyllä aika monta, mutta tämä on selvästi valta, tämä on keltainen, pakko olla. Tämä ei ole mikään valkoinen, eli se on pakko olla tässä. Näin. Sieltä me nyt saatiin siihen maksimit, mutta lopputulokset ei päätä huimannut kuitenkaan, koska... Se muhoskohta, kakkoskohta, se heitti joku 30 kilsaa, 25 kilsaa, se oli tavallaan pieleen mennyt veikkaa, sit se... Oliko kolmas kohta, niin heitti, eikö? Oliko se ykkönen? Joku kohta kuitenkin heitti sen 100 metriä. Saisi olla se Rovaniemi-kohta, joo. Mutta pisteesi on ihan tyytyväinen kuitenkin. Ei nyt mikään paras tulos, mutta... Tämmönen kohtalainen perustulos. Mutta joo. Ei se mitään, kiitoksia kaikille ja... Meidän jatkaa sitten nauhoituksen kaani vähän paranee tässä, tai saa jotain nestettä, niin ei oo tämmöstä... Tämmöstä tuskaa tämä puhuminen tällä hetkellä, mutta joo, kiitoksia ja hei hei!